Kalt. Täällä kuuluttaja setänä, kun totesin, että on parempi liisata sun ajoneuvo paremmille kuljettajille kuin itse asiassa tuossa vähän vanha. Sieltä Väänänen siellä vetelee. Hyvä Jyrki. No niin, nyt se heti rupee vilukia tekemään tämä ystävämme Riihimäeltä Junkki. Jannuissa oikaisee siellä huimasti. Viime vuonna niillä oli kovaa kisaa ja Jyrkin kanteen taistelivat kovasti ja nyt se lähti ottamaan vähän sieltä radan ulkopuolelta pitoa, etsii sieltä kovasti, jos löytyisi pitoa sieltä. Viime vuonna tällainen paksulta lumikeidolta, niin no niin. Ja taashan hän se oikaisee. Oikoo kovasti. Vasemmalla kädellä pumpailee tuolla Penttiin, jos Penttiin nyt saatti ohjattua. Ei ole varmasti se on Penttaa tankistavaa, varmaan jotain muuta Penttiin. Väänänen menee hyvää vauhtia siellä. Hirveätä kiinnitystä ja kaahailua. Juha Laitilalta, mitä mieltä Juha on kilpailun? Onko tää sunkaan verkkolassa johtaa? Ei mikään ihme, se on nimittäin Samarin mopopäivän virittämä mopo, niin ensityömme, jos näin sanotaan. Täysin virittämä se kulkee tosi hyvin tuon paikan kurvana ja Hokkadoliitto on sen ruumannut, niin siinä sen näytteisiin Riihimäkelä, että on hätää kärsinyt vielä Tyrysalmassa asti, täällä on meni Kuopiossa asti on kuski, niin kyllä siinä on hyvä yhdistelmä. Kannattaa aamuloidia ja Väänästä, joka vetelee siellä. Se on ollut Ara, jossa Ara on... No niin, lähtö lähenee nyt tuo Saarin jättää tuossa edellä oleva Saari oikein kautta. Lähettiästä kävelee lippujen kanssa tuossa noin. Ja maali sitten tuossa siinä. Puolella. Siellä nyt siitä Huumoripojat tulloo, kyllä huumori herkässä on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarassa pitäminen on. Huumoripojat tulloo, kyllä huumori herkässä on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarassa pitäminen on. Minä olen huumori Jarmo, mulla huumori iäni on. Tuolla on huumori Petri, sillä huumori rummut on. Huumoripojat tulloo, kyllä huumori herkässä on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarassa pitäminen on. Huumoripojat tulloo, kyllä huumori herkässä on.
huumaripojat tulloo, kyllä naarussa pitäminen on. Tuolla on huumori Lassi, sillä huumori Passo on. Tuolla on huumori Eesa, sillä huumori Kitara on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarussa pitäminen on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarussa pitäminen on. Huumoripojat tulloo, kyllä huumori herkässä on. Huumoripojat tulloo, kyllä naarussa pitäminen on. Siellä on meidän järjestäjä Mökki ja Mopo katsomassa, että kaikki menevät täälteen ja systeemien mukaan siellä. Siellä ne ovat sitten saaren takana. Ensimmäiset tulee sieltä saaren takaa. Ja tytöt ottaa siellä tulokset ylös. Siellä Maria hyppii siellä ja Pia ottaa tulokset ylös ja katsoo missä järjestyksessä tulee. Siellä on pari kärkikaksikkoa vähän karannut siellä ja kolmannesta miestä on kova taistelu siellä palkintosijoista. Kova taisto. Onkohan siellä, ei tässä kyllä erota ketä siellä tulee ensimmäisenä ja siellä jo jalkaakin käytetään ja kovasti tullaan. Takasta näyttää olevan. 112 ja 103. 103 oli Maukka, Hito Jannu. 112 Antti Kruppe. Hyvä Antti. Ja sieltä tuli kolmas. 111. Näin sitten tulee pikkuhiljaa sieltä maaliin. Ja Tonikin sieltä kurvaili.